Olen Lehtolan Irma, matkailualan opettaja saamelaisalueen koulutuskeskuksesta. Tänään on saamelaisten kansallispäivä ja saamelaisalueen koulutuskeskus on ollut mukana järjestämässä vähän ohjelmaa. No, tämä on tietysti tärkeä päivä. On tämmöinen yhteisöllinen kansanpäivä, joka yhdistää sitten toivottavasti eri maistakin tulevia vieraita. Oula, Heatta, lippu salakaan. Kyllä se 18 vuotta, kun sitä on nostellut, niin eiköhän se nyt käy. Pori Sami Almopäivi! Mun saavan Pori Almopäivi. Kuohkaitte ja misle leukka ja laula. Ja mä toivotan kaikille hyvää saamelaisten kansallispäivää ja nyt meillä on lipun nosto ja sitten laulamme saamen suvun laulun monella kielellä. Kaukai valte, saamma sulkoi säämietnan. Tuottar läppä, tuottar tuokki, jäyri seappa, jäyri lakka. Tjoko tjilkin, tjoru tjeruin, allan aatte halmi vuosta. Sääven joa, suuven kuoppi, jaaket säätko säälen jarkaa. Minä olen Liisa Holmperi, saamelaisalueen koulutuskeskuksen rehtori. Meillä on saamelaisten kansallispäivä 6.12. Tarjolla on monenlaista. Meillä on tässä Siidanpihassa ohjelmaa, Sajoksessa ohjelmaa. Saamisoster tarjoaa ruokaa tuolla kirkon siellä seurakuntakodilla. Ja sitten on vielä iltajuhla tuolla Sajoksessa, saamelaiskäräjien iso tapahtuma. Tämähän on mahtava päivä. Tämä on oikeastaan tärkein päivä. Vuonna 17 Elsa Laula, niminen saamelainen nainen, kasas kaikki saamelaiset eri puolilta Saamenmaata, eli Norjasta, Ruotsista, Venäjältä ja Suomesta, Trondheimiin. Ja silloin oli ensimmäinen saamelaiskonferenssi. Mutta tähän liittyy myös toinen ajatus. On sanottu, että helmikuun 6. päivä tarkoittaa sitä, että silloin poron vasa liikahtaa ensimmäisen kerran vaatimen mahassa ja siitä tulee saamelaisten kansallispäivä. Mä tykkään tästä molemmista oikeastaan näistä selityksistä. Irina, Saijets. Sillä ei ole nimiä. Englannissa käytettiin ennen turvatulitikkua tosi yleisesti. Ja 1800-luvun lopulla Rudolf Diesel hän myös itse keksi dieselmoottorin tämän perusteella. Raaputtaa tätä pintaa tuohon.